Hello! Mallisasi 2 tässä, ja tää on CatQuestin grindausjakso. Tässä jaksossa me hommataan itsellemme ihan helvetisti leveliä. Ja koska mä en uskalla mennä tekemään vielä pääkästiä loppuun, ja tuolla on paljon tommosia sivukästi juttuja, mitkä on vielä suorittamatta, niin laitetaan rytisten. Ja tää Isaac Glaive täällä ihan nurkassa, tää on ainakin nettiohjeiden mukaan paras mahdollinen grindauspaikka leveleille, ihan vaan johtuen siihen, että au. Ja täällä on tuo lohari, mikä on ihan semi-iisisti tapettavissa, ja ennen kaikkea kun tuolta saa kohtalaisen runsaasti expaa, niin... Ja niin kun tää on oikeastaan se ainoa mörkö, mikä meidän tarvitaan tappaa, kuten huomataan, se oli aika easy peasy ja levelihän sitä rojahti. Ja sit ulos. Ja sit syljetään hetki ja harjataan uudelleen. Eli tää on nyt se kuvio. Ja tätä mä tuun tässä nyt todennäköisesti jonkun aikaa hinkkaamaan. Älä perkele. Kaikesta huolimatta se onnistui lyömään. No niin, tulepas iso mursu tänne. Niin tarjotaan vähän terää siitä. Tämä on muuten kyllä jyrsiit on ihan asiallista kyytiä hengiltä. Roinks ja leveli. Ja toi tulee toki hidastumaan jossain kohtaa aika ronskisti, mutta näin, tällä viisiä. Nyt kun tosiaan pari kertaa nähnyt, niin mä toisen tuon varmaan 50, no emme tiedä, jotain kertoja. Niin palataan asiaan sitten, kun tätä alkaa ole lusittu. Jumalauta, eihän sinne kestänytkään kuin 45 minuuttia, kun me hinkkailin noita. Huh. Nyt oli kyllä sen verran kova suoritus, että nyt mä kyllä tarviin jo pienen tauon, siis jumalaisen. Elkkari 45 minuuttia niin kuin käytännössä pelkkää tätä saamaria samaa luolaa. Että niin kuin, toki, eihän mun olisi mikään pakko ollut se tehdä, ei tässä niin kuin mitään uutta ollut. Mut mä halusin. Level 100, ei tää ole mikään level katto edes. Ja mun käsittelyssä pelissä ei ole level kattoa, mutta käytännössä niin kun toi leveli 99 niin kun avaat kaikkien niin kun jäljellä olevien pikkukestien jne turhuuksien levelikatto, että siinä mielessä yes! Nyt ollaan niin kun käytännössä suoritettu melkein niin kun minkähän mä olin menossa tuolla ajatuksella? Siis mä tarkoitan sitä, että et niinku nyt pystytään käytännössä suorittamaan kaikki mahdolliset loput sivukestit, ja sit sen jälkeen mennään hoitamaan peli loppuun. Joo, mutta seuraavaksi mä ajattelin, että ajatelkaa kuulkaa, että voisi käydä hakemassa noi pelin viimeiset niin kun, eeppiset perusvarusteet. Miten mä nyt taas lässytän? Siis noin niinkun viimeiset noin niinkun ne turbokalusteet, niinkun samaa lajia, mitkä on toi willpower, mikä mulla nyt on toi ase. Niin mun käsittääkseni seuraava osa löytyy about sillan tästä. Level 99. Musta tuntuu, että mä pystyn hoitaa tänne. Täällähän tää lohari kanssa on, että... Et saa nähdä, miten tää nyt... Ui perse! Tulee menemään Toi on kyllä niinku ihan käsittämättömän tiukka kyllä toi...
ikätoinen tuo piikkimattoskilli. Sitten kun sen varsinkin kompottaa tuolla liekkipiedulla, niin nää viholliset niin kuin ihan sulaa jopa tällä level 99 tasolla. Että josko nyt vaikka kuolisit pois? Noin! Kyllä näinkin toki tätä expaa saa, mutta noin niin kuin lopuviimeksi tuo edellinen luola oli melko lailla paras levelauspaikka. Ihan jo vaan sillä mielellä, että sinne pääsee niin kuin jo kohtalaisen niin kuin alalevuisella hahmolla, niin mä en voisin ton damage boosteri skillinkin laittaa päälle vielä, että niinkun hoitaa tän keissin. Yeah, baby! No mut joo, tosta maailman turhin paita. Siis me yritän käsittää, miten tuo homma toimii, että sä puet päälle jotain, mikä käytännössä niinkun antaa sulla vähemmän niinkun suojausta kuin ei paitaa. What? No joo, ja tästä me saadaan mitä? Ei toikaan välttämättä huonoa, mutta tää ei ollut kyllä se, mitä tänne tultiin hakemaan. Onks mä ihan väärässä paikassa nyt niinku noin estekseenkin? Ahaa! Noniin, ja paskalohikarme, siitä sulle kyytiä, ja leveli 101. Ja tässä me saadaan mikä? Patong! Pieni punainen piste. Fei! Joo. Tää on tämmönen ihme kyllä päähine, missä on niinku ihan törkeästi magiaskillia. Itse asiassa se on kyllä ilmeisesti sen verran hyvä, että hetkinen. Niin tässä nykyisessäkään hatussa ei ole itse asiassa niin armoria tai mitään, mutta onhan toi vähän tommonen niin hinduteemainen tai mihin ikinä uskontoa tuonne liittyykään, että mä en niin kuin suoranaisesti tiedä. Mutta joo, mun käsittääkseni jos mä jätän ihan hirveän väärässä, niin nää pelin devaajat on jossain niin Filippiineltä tai niin kuin, jossain siitä suunnalta. Mä en nyt tiedä, että niin liittyykö toi jollain tapaa niin kuin heidän paikallisiin uskomuksen uskontoihin, mihin nyt ikinä mä en osaa sanoa. Mut joo. Nyt on niin kuin ihan helvetisti magielämää. Ja sehän tarkoittaa sitä, että tossa on mun käsittääkseen tää luola, mistä löytyy toi seuraava bonus sinne. Mitä? No, haista nyt kalapaska. Ei, se ei ole tämä, mutta tosiaan tuolla ei ole kyllä toisen kerran käydään siellä. Missäs helvetissä sitten oli? Mun mielestä se oli jossain niinkun Lonely Island. Tossahan toi on. 10 kultaa ja leveli 200 luolla. Mun mielestä me tätä käytiin jossain vaiheessa maailmaa kokeillekin. Ja täällä oli toi ihan tajuton turbomajava, mikä tulee niinku päälle niinku, ettei mitään järkeä. Näin. Ja siitä sullekin vielä. Noi. Luola on clearattu ja mitä täältä saadaan. Saatiin vyö, missä on 300 jotain helaa. Mun mielestä tää on vähän turha. Niinku niin kiva kun toi lisähela nyt onkin. Niin kun sille ei vaan niinku ihan rehellisesti tee mitään, koska meillähän on nyt niinku 1800 helaa. Et jos ihan laitetaan niinku 300 päälle, niin ei se niinku tilannetta suorasti mihinkään muuta. Wait, what? Siellä on vielä jotain lisää? Missä? Paitsi, että mulla on sen verran nyt manaa, että mun on pakko käydä tankkaamassa, se on ihan sikanopea. Oh! Mitä? Oikeesti? Okei, okay, fine, I'm done. Eli niinku, toi nyt oli ihan himmeitä hevon paskaa. Kyllä niinku, eihän tolla nyt helvetin tehnyt yhtään mitään. Et kyllä mut niinku noin jäykästä luolasta niin luulisi olevan jotain niinku parempaakin olevan tarjolla, mut ei. Ei sit uittu nii. Joo, huh. Se oli semmonen grindaus-episodi. Nyt meillä on niinku käytännössä pelin kaikki pelivehkeet käytössä. Ja nyt on vielä toki jonkun verran luolia käymättä, mut mä oon tässä tosiaan niinku jo melkein tunnin hinkannut näitä leveleitä ja muut vastaavaa. Ja jatkuu seuraavalla kerralla. Elikkä, mä oon Malliskas 2, tää on CatQuest. Seuraavaan kertaan.
Moi!